Hanget, mitä en osaa sanoja, mutta niin on mulla hankalampi olla oikein päin. Kaks vain valvellan puolisoa, lasten hertaisten nukkuessa. Vittu kun voisit, kun ladataan vähän nopeammin. Mitä vittua? Yes. Joo, minä ei kiinnosta. Onko tämä prop hunttia? Minun piti kyllä pelata. No pelataan sitten prop hunttia. Ja morjestamaan kaikille, tämä alkoikin sopivasti tämä uusi roundi. Morjestamaan kaikille, se on Maksmi täällä taas. Terve ja tervetuloa prop huntin pariin. Tai no, mikäs tämä nytten onkaan kärrysmodin pariin. Pelataan prop hunttia. Mä haluan olla tuo vauva. Irti! Ei! No, missä vauva? Fuck! This is very bad. Meitä tuon vauva vittu. Vittu kun minä en näe mitään. Oi saatan. Vittu, mä oon ihan kuolemassa. Niin, pelataan prop hunttia. Mulla meni nyt tässä uus saatana. Terve. Jään tähän. Tää näyttää aika lupaavalta jopa. Tuo ei näkis minua. Fuck! Se näki minut. Heti! God damn it! Go. Mä haluan olla se vauva. Jos tämä ei bugais tälleensä. No niin. Heitetään vauva helvettiin. Ei, ovi ei mennyt kiinni. Fuck! Minäkö minä menen? I'm fucking baby, Ei minä mahu tonne. Fuck, minä mahu tännekään. Oh god. Okei. Okay. Tästä me nähdään, jos sieltä joku tulee. Me runnistetaan. Anteeksi tuosta. En vähän bugittaa. Okei, okay, mennään sitten näin. Juket. Nyt jos... Oh shit. Fuck! Fuck! Miks ne käyttää granaatin minuun? Okei, mä haluun mennä Deathrunia. Tää oli prop huntti. Prop huntti ei mun mielestä oo niin hauska. Tuonne. Ja nytten jälleen kerran odotetaan. Voi vittu, joku venäläinen servi. Oh god damn it! Bam bam ba. We are the champions. We are the champions. No fans follows us, cause we are the champions.
Ruski parutsi pritsi kripritsi mitä? Oh god please, god damn it! No close enough, vaikka täällä nyt pari tuommoista ihme kakkaa onkin, niin ei anneta se haitata. Mutta mie haluun pelata, dead run! Vittu kun täällä on isoja erroreita kai... No, nytkö saa mennä? Okei. Okay. Seurataan vaan näitä. Näin vaan, hitto kun mä osaa tätä mikä crouch jumpingia. No. Minne me mennään? Okei. Okay. Älkää puhuko! Oh, joku vaan hyppi alas, mitä? Oh no, fuck! Mä oon huono tässä pelissä, Kaikin tavoin, siis... Miten vaan voit ajatellakaan, että miten tässä pelissä voi olla huono, niin mä olen. Ehkä tää Death Runikin oli vähän huono juttu, koska pitäis osata crouch-jumpata. Omalle serverillekin pitää jonottaa, mitä helvettiä. Aina missä mä oon hyvä tässä pelissä, niin, tai edes suhkot hyvä, niin on... Tämä. Että saa itse puiltata, mitä haluaa. Mitä me puiltattaa? Me ollaan ohjuksia, joita minä voin ampua. Piu, piu, piu! Yeah! Miks et fucking voi hommata itselleni asetta? Mitä helvettä? Miks te se... Oh god damn it. Fuck you guys. Fuck you. Fuck all of you. Mitäs sitten kun vihollispuolella onkin aseet? Häh? Niin, milläs nyt te taistelette vastaan? Häh? Milläs taistelette vastaan? Kai se osaa lentää. What the fuck? Arvatkaa mitä pojat, arvatkaa mitä. Siis, tää on yksinkertaisesti vaan teidän syytä. Kattokaa ylös. Tuo on nuki. Te kuolette kaikki nyt. Don't mess with me. You get nuked. Fireball! Näin helppoa se olisi, kun olisi vaan niinku käyttänyt... Mut kun ei, Harry Potter ei vaan kuuntele tunneilla. Näin helppoa se olisi. Miettii mitä kaikkea tämmönenkin. Armageddon! Niin. No ei siellä kukaan, kyllä kukaan kuollut, mutta se siis kuuntelis vaan tunnilla, niin kahtoo oikeesti, että mitä kaikkea täällä on. Firegate! What the fuck? Fuck you guys! Mä latasin tänne hirveesti uutta juttua, mutta täällä ei oo mitään uutta. Miten tällä luulee niinku osuvan kehenkään, vaikka sä tähtäät? Niin joku ehkä meni vähän... Ah, kato, mä sain tapettua. Kerta, se on ensimmäinen. Pyöritä nyt edes konnolla minua niinku... Tarkoituskin. En. Mä haluaisin heittää. Kaikki vaan haluu tappaa, mut fuck you. Mutta, joo. Eiköhän tämä kärrysmodi tässä. Sanotaan nyt näin, että ei tästä oikein mitään. Tässä pitäisi olla kavereita mukana. Ei tästä niinku oikein yksin tule mitään. Mutta, maksimin kiittää kuittaa täältä erää. Me nähdään seuraavassa jaksossa mitenkin. Tinkään toivottavasti vähän innokkaammissa merkeissä, sanotaanko näin. Se on. Siihen asti. Moi moi.